Muistelen lämpimästi ja kiitollisuudella Joensuun Lyseosta historiaopettajani Ilmi Järveliiniä 60-luvun alusta. Hän oli valoisa ja innostava ihminen ja skarppi opettaja. Se säteili hänestä se hänen persoonansa voima ja historiasta hän saa hyvin tylsää tai sitten hyvin vauhdikasta, riippuen tulkitsijasta. Opetus oli hyvin henkistä ja sitten kun lähdin yliopistoon, niin suoritin poliittisessa historiassa maisterin tutkinnon ja sitten myös opiskelin kirkkohistoriaa, että jäljet johtaa sylttytehtaalle.